Moi! Tänään tehdään toi rasia-taikatemppu ja mulla on tässä ihan tyhjä rasia ja hajotettu ristikolmonen. Ja mä pistän nämä hajotetut ristikolmoset tänne. Ja sitten mä pistän tän kiinni ja avaan. Ja sit sieltä tuli ehjä ristikolmonen. Ja tää taikatemppu tehdään silleen, että tähän tarvii tämmösen erikoisen rasian, missä on tämmönen päällyste tähän. Ja pistää tän kortin tälleen päin tänne ja tän tohon eteen, ettei se näy. Ja sitten ottaa nämä ristikolmoset ja pistää sen tänne ja kääntää tän siihen, niin sitten se ristikolmonen tulee näkyviin. Moikka!